sun ilmettä, kun mä vaihdan täältä aina. Tää video muuten alkaa tällä. Eikä! joo, on perjantai. Kävelen ympäri kämppää, kun mä valaan sut hienosti. Krista. Sähän et oo mun tyttöystävä. Valita. En mä kai situ. Joo. Mä en mä oo. Mä tuun olemaan varmaan tän koko videon aikana ilman housuja. Mut niin kauan kun sä et ajattele sitä, niin se ei oo outo. Mitä mä oon tehnyt? Koe viikonloppu on perjantai. Sulla on talousmatikan koe. Mulla ei oo paskaakaan. Käytiin tänään Lisko, minkä se on galleriassa. Joo. Toi varas tatuointiajan. Ja mä kysyin, että paljon se maksaa se kauan siinä about kestää, kun tekee sen, minkä näytin sulle jo viimeksi. Väärinpäin. Just niin. Mitä Aleksille kuuluu? Hyvä. Pistä meille biisin. Mitä sä oot tehnyt tänään? Mä hengän sunkaan. Mitä sä teet? Mä. Niin. Mä mietin, että jos katsois jotain sarjaa netistä, koska Big Bang Theorylta on tullut uusi jakso tänään, eilen. No. Mäks sä olet katsoa sitä? Niin. Sulla oli matikan koe, miten se meni? Kyllä mä vaihdin lyhyen matikkaan. Ai. Mut ei sit nelos tullut sinne. Hyvä. Joten sit mä saat mun pizzan auki. Täällä on yksi mun hyvä, vanha, niinku alkuperäis, OG. Tämmösiä mä treenasin, kun mä aloitin sweepauksen opettelun. Soitin tämmösiä. Oi vitsi. Toi. Sitten vie soololle ja kiertoo. Tälleen. Vedin vaan tota. Se on loppupeleissä tosi simppeli. Mulla on käty koko viikonlopun. Ihan chilli. Älä please pistä tota siihen. Busted. Niin. Mihin me ollaan menossa? Mennään shopittaa. Pääs. Niin. Tänään on vähän parempi ilma. Vähän tuulisempi ilma. Kello on 2:30. Me ollaan juotu kahvia. Tai mä oon juonut kahvia kokista. Nyt me aloitetaan niissä shoppaus. Joo, se maksaa. Mitä me ostettiin? Mä ostin tämmöset lepartit. Mitä siis joka? Me päästään tosta alas. Mun pointti siinä, että sä saat ostaa vain yhden tuotteen per liike, no, on se, että jos sä ostat yhden ja sulla on 3 vaihtoehtoa, niin sä tulet ostamaan niistä laadukkaimman. Ei välttämättä laadukkaimman. Ei se mene silleen, että sä välttii sellaista laadukkaammin, mutta sä ajattelet koko ajan, että se on laadukkaan. Mutta sen takia sä oot ostanut sen. Mitä me ostettiin? Mitä me nyt ostettiin? Mä ostin tämmösen harmaan neuletakin syksyks, etten mä palele pelkästään nappatakin. Okei. Okay. Ja napit. Tämmöset hienot napit. Voi vitsi. Kyllä. Tosi upea. Ja tämä käytiin Kessin liikkeessä. Mä löysin kassi. Maksaa sen verran, että me venataan tuntia, jos haluat sen vieläkin. Ja sit me käydään hankkissa. Eikö se ole hieno? Simo, eikö se ole hieno? Tää on musiikki, ei. Arvaa mitä. Sit me ruvetaan itkeä. Joo. Me ollaan Stokkalla. Kyllä. Paljon laukkuja. Jep. Paljon merkkilaukkuja. Toi. Tämä. Simo. Paljon veikkaisi toi B:ssä maksaa? Maksaa 700. Nyt me ollaan matkalla... Minne? Kamppiin. Ja nyt... Moment of truth. Hankitaanko me se Gessin laukku? Niin. Me ollaan matkalla kaupan kautta kotiin ja meillä on Gessin laukku. Sä voit veikkaa, että mitä me päätettiin sen laukun suhteen. Onko se iloinen? Joo. Simo, mennään sut virtuaalisesti tiistaina, oikeasti maanantaina. Viimeistään. Sanotaan. Heippa, Simo.